Juuri saamme tiedon mukaan joku pääsi insin läpi. Yes. Tervetuloa tänne aurinkoisen Ouluun seuraamaan Anti-autokoulun haastattelua. Minulla on täällä viisi Onssin upeaa nuorukaista haastateltavana. Ketäs meitä täällä oikein onkaan? Satu. Anna. Roosa. Emma. Roosa. Miksi Roosa sinä lähdit mukaan Antin autokouluun? Virtuaalitunnit oli tosi kätevä, ei tarvinnut iistä lähteä Ouluun tunneille. Kaverit oli käynyt aikaisemmin, niin sitten oli itsellä helppolehti. Jos teoriakokkeen pääsee läpi ilman virheitä, saa 500 euroa. Se oli hyvä, että ajatun tähti omalta koululta. Tässä on sen kaveri alennuksen. No mikäs meidän prosentti tässä, onnistumisprosentti tässä insissä on, että monenlainko pääsit läpi? Ekalla. Ekalla.